Morjes! Nimeni on Ville Miettinen. Uikeilija on titteli. Olen 22-vuotias opiskelija Helsingistä. Opiskelen 3. vuotta energiatekniikan laitoksella. Olen kiinnostunut psykologiasta ja liikunnasta ja tulevaisuudessa aion suunnata opintojani myös organisaatiopsykologiaan ja johtamiseen. Unelmani on elää pitkä ja rikas elämä ja säilyttää hyvä terveys läpi elämän, saada jonain päivänä oma perhe ja lapsia, säilyttää hyvät suhteet ja välit kavereihin läpi elämän ja pysyä onnellisena. Minulle elämääni ohjaavia arvoja ovat terveys, hyvinvointi ja lähimmäisen rakkaus. Minusta. Kiitos.